Hello, hello! Tänään vieraana Puopolon podcastissa, mitenkä tätä kuvailisi, lokakampanjoinnista paljon tietävä kaveri, koska siis lobbarit ovat samalla lokakampanjoijia ainakin välillä. Esa Suominen, Ruth Pedersen-nimisen viestintätoimiston tai ehkä markkinointiviestintätoimiston entinen toimitusjohtaja, nykyinen hallituksen puheenjohtaja. Menikö oikein, koska vedin ulkomuistista Esa tämän? No suurin piirtein. Markkinointiviestintää ei hirveästi tehdä, että enemmän tämmöistä yhteiskuntapoliittista neuvonantoa, mutta nimi oli oikein ja tittelitkin meni kohdalle. Miksi tämä lokakampanjoinnin markkinointi oikein? Kauheasti ei ole lokaa levitetty kyllä, mutta että se on varmaan nyt tietysti mietit, että mikä on katsojan silmässä. No okei, Ruth Pedersen on nyt yksi asia ja se on, toimii yritysten kanssa ja muuta, mutta sä oot ollut politiikassa aikaisemmin mukana siellä taustalla nimenomaan muun muassa Antti Rinteen erityisavustajana. Ja tämä lokakampanjointi, mä sanoin sen takia, että mä ihan pari päivää sitten puhuin yhden entisen erityisavustajan. En halua sanoa, kenen erityisavustaja hän on, jotta hänen nimensä ei paljastu. Mutta hän oli, joka tapauksessa olin hänen kanssaan tekemisissä ja me puhuttiin tästä lokakampanjoinnista. Ja hän kertoi, että silloin kun hän oli duunissa, niin heillä oli sellainen niin sanottu paskakansio. Ja paskakansioon kerättiin poliittisista vastustajista vaalien välissä kaikenlaista paskaa, mitä nyt sattui löytymään. Ja sitten pikkusen ennen vaaleja ruvettiin vuotamaan medialle tätä paskaa tasaisin väliajoin. Ja tämä on siis se heidän strategiansa. Ja siellä oli ihan käsite. Onko tämä tuttu sulle tämmöinen? No, tämähän on ihan oppikirjan mukaista toimintaa siis kansainvälisestikin, että itänaapurissa on käsite kompromat. Aha. Joka siis tarkoittaa juuri tällaista niin arkaluontoista tietoa, mitä sitten niin kuin, mitä failiin kerätään. Joo. Ja lähtökohta on se, että kaikista sitä aina löytyy, mutta se on ehkä sen tyyppinen tämmöiset vuodot ja niin kuin epäilykset ja muut, niin ei se mitään kivaa ole, mutta toisaalta jos jokuhan on se aina se väylä, mitä pitkin sitten niin kuin epäkohtiakin tulee yhteiskunnalliseen tietoon, että, niin kuin, että mulla ei ole käsitystä esimerkiksi, niin kuin, mitä tulee näihin niin kuin Liskin niin kuin juttuihin liittyen aamupaloihin tai sitä ennen niin kuin tähän Kulmunin kaatumiseen johtaneeseen episodiin, missä, niin kuin, missä yksi viestintätoimistokin tuli niin kuin komeasti niin mainituksi. Niin oliko sekin muuten Jarno Liskin löytyä? Mun mielestä se oli Liskin juttu, niin muistaakseni näin. Joskushan nämä toimittaja voi löytää ne itse, tai sitten joku auttaa kiinnittämään huomiota oikeaan paikkaan. Että sanoisin näin, että se on hyvin pieni osa sitä niin kuin pelikirjaa, mutta kyllä varmaan kaikilla on, niin kuin kaikki miettivät myöskin niitä, että tärkeää on luoda luottamusta siihen omaan linjaan, mutta sitten sehän on suhteellista. Niin. Että jos kaveri on luotettavampi kuin sinä, niin silloinhan sä todennäköisesti häviät sen pelin. Kyllä. Mutta se on niin kuin siinä mielessä tarkkaa touhua, että ihmisethän eivät pidä tämmöisestä. Ihmiset ei keskimäärin niin kuin hyväksy tämmöistä, että jos niin kuin näihin leikkeihin lähtee, niin siinä on se iso riski, että niin että siinä polttaa omat näppinsä. No siis politiikassahan on tämä, se omille saarnaaminen on hirveän helppoa. Siinä ei sinänsä ole mitään vaikeaa, sanot vaan mitä itse yleisesti ottaen ajattelet, niin omat hurraa ja se on siinä. Mutta se ongelma on, että miten saadaan siirtymään, sanotaan nyt vaikka sä oot demari ja Antti Rinteen avustaja-aikoina, jos te mietitte sitä, että miten te saatte siirtymään sellaisia äänestäjiä, jotka on kiikun kaakun, esimerkiksi demareiden ja vasemmistoliiton tai vaikka demareiden ja vihreiden välillä, niin mitä niin kuin sun kokemuksen mukaan, mitä ne on ne tavat, millä ihmisten mielen saa muuttumaan tai puoluekannan muuttumaan? No mun mielestäni niin kuin semmoinen yksi keskeinen juttu on se, että minkä takia puolueetkin kiinnittää niin paljon huomiota siihen, että mitä julkisuudessa puhutaan. Kun me ollaan tämmöisiä monimutkaisia otuksia, niin kun sekä sinulla että minulla on varmaan joistain asioista hyvin vasemmistolaisia mielipiteitä, joistain me ei voi olla oikeistolaisia mielipiteitä, joistain liberaaleja, joistain konservatiivisia, jada. Ja ne menee iloisesti ristiin. Me halutaan ajatella, että me ollaan kauhean loogisia kokonaisuuksia, mutta paskat olla. Että ollaan niin kuin hyvin epätäydellisiä. Ja tuolla on esimerkiksi niin kuin paljon semmoisia ihmisiä, joita kiinnostaa vaikka työmarkkina-asiat. Kiinnostaa tämmöiset ammattiyhdistysliikkeen keskeiset teemat, niin kuin työehdot ja palkat ja kaikki tämä. Mutta saattavat samaan aikaan niin asua vaikka haja-asutusalueella, olla kriittisiä nyt vaikka esimerkiksi tiettyjä maahanmuuttoon liittyviä ilmiöitä kohtaan. Sillä on valtavan iso merkitys, että
kun vaalipäivä lähestyy, niin onko meillä kova keskustelu siitä, että miten työehtoja tullaan tulevaisuudessa linjaamaan, vai onko meillä iso keskustelu vaikka niin hunnutetuista naisista? Mm. Tämä sama kaveri saattaa, niin kuin, joka tarkkailee sitten mediaympäristöä, niin saattaa vähän niin kuin tehdä ihan erilaisen äänestyspäätöksen liittyen siihen, että mikä on se asia, miltä nyt tuntuu, että mihin näissä vaaleissa otetaan kantaa. Aivan, joo. Ja tämä on nyt tätä agendasettingiä, mikä nyt sinulle tietysti niin kuin ammattimiehenä on niin kuin hyvin tuttu käsite. Ja se on niin kuin, se tavallaan sen niin kuin asian hallinta, että kaikki puolueet haluaa, että vaalien ratkaisevaksi kysymykseksi tulee semmoinen teema tai semmoinen asia, jossa ne on A, uskottavia, missä niin kuin kansalaisten enemmistö vähän puoluekantaan katsomatta pitää sitä puoluetta niin kuin luotettavana ja uskottavana. SDP:llä se on esimerkiksi niin kuin työmarkkinakysymykset ja työelämäkysymykset, kokoomuksella se on talous, verot. Vihreillä se on ilmastoympäristö, perussuomalaisilla se on maahanmuuttokysymykset, että missä niin kuin, että tavallaan, että tähän asiaan voi ottaa kantaa nyt nimenomaan äänestämällä tätä jengiä. Mm, mm. Ja mistä silloin eniten puhutaan, niin se tavallaan niin aktivoi niitä ihmisiä, jotka niin kuin voisivat sinua äänestää, jos sä onnistut siinä. Kyllä, ja tähän johtaa siihen, että kukin puolue pyrkii maalaamaan siitä ongelmasta, johon juuri heillä on ratkaisu, niin mahdollisimman suuren. Niin isoa ääntä pitämään kuin ikinä. Ja tämä on yksi, mistä mä olen puhunut, että se johtaa sellaiseen vääryystehtailuun. Siis ei oikeastaan suoraan tämä, vaan se, että kun vääryyksien löytäminenhän on kullanarvoista tavaraa siinä mielessä, että se, joka löytää vääryyden, muut hurraa. Sinä olet hyvä ihminen. Ja tämä johtaa siihen, että ihmisten kannattaa etsiä vääryyksiä koko ajan. Ja siellä, missä on tarjolla tällä tavalla kultaa ja mirhamia, niin siellä on myös väärentäjiä paikalla. Ja sitten näin yritetään siis uskotella, että vääryyksiä on kaikkialla. Katsokaa nyt tässä, siis hyvä esimerkki tästä mun mielestä siis se, että NASA muutti yhden galaksin nimeä, joka oli siamilaiset kaksoset tässä niin kuin rasismin pelossaan. Että tavallaan okay. se jopa ulkoavaruudesta löytyy vääryyksiä, koska se on kannattavaa NASAlle. Heidän kannattaa siis esiintyä hyväntekijänä sellaisena, joka ottaa osan tähän rasismin vastaiseen taisteluun. Niinpä he löytävät vääryyden jopa ulkoavaruudesta, ja siihen ne voi vaikuttaa. Ja tämä on se, tämä vääryystehtailun, pikkusen harhaudun tästä sen takia, mutta tämä vääryystehtailun ongelma on se, että se peittää alleen todellisia vääryyksiä, jos niin kuin öhdetään ties mistä epävääryyksistä ikään kuin, tai valevääryyksistä. Joo, ja tämä on, siis tämä on tätä sotaa sanoista, sotaa käsitteistä, mitä politiikka on. Ja siihen sitten niin kuin media ottaa osaa usein vähän niin kuin ansaintalogiikkansa puitteissa, että varmaankin niitä asioita nostetaan, mistä klikkejä tulee. Ja jos sitten niin kuin suuntaan tai toiseen tapahtuvalla tämmöisellä kiukkupornolla saadaan niitä klikkejä, niin sitähän sitten tarjoillaan, koska siinä niin kuin tämä, niin kuin, että hän, ja tämä on niin kuin hirveän hyvä kysymys, että, niin kuin, että kuka tavallaan ruokkii ja ketä, että poliitikkohan vastaa huomioon, ja kun se saa jostain huomiota, niin se tekee sitä lisää, koska niin kuin poliittinen päättäjä tarvitsee sitä huomiota, jotta hän saa ne äänet, jotta hän pääsee tekemään sitä koko rotla-asioita, ja siinä mielessä se on niin kuin hirveän hyvä kysymys, että kun julkisessa sanassa arvostellaan, että miksi puhutaan toissijaisista asioista, niin siihen voi poliittinen toimija taas vastata, että on siksi, koska teitä ei kiinnosta mitkään muut asiat. Näin, se on, kyllä. Että mä tavallaan teen sitä, mitä multa tilataan, koska niin kuin, että tämä on tapa, millä mä saan huomiota. Tästä kannattaa vaikka, että siis Kärnän Mikolla on esimerkiksi, niin kuin, joka on tämä lappilainen kepulainen kansanedustaja, tämmöinen aika äänekäs kaveri, niin hänellä on ihan hauska pieni kirja, tämä Häirikkö Arkadianmäellä, missä hän kuvaa just tätä, että miten on niin vaikea päästä julkisuuteen millään niin kuin järkevällä. Kyllä. Niin sen jälkeen pistetään rölliksi homma, niin tulee julkisuutta ja sitten ehkä kasvaa jonkunnäköinen beissi, mitä voi sitten halutessaan pystyessään hyödyntää myöskin jonkun niin kuin ihan oikean asian edistämiseen. Tämä on tavallaan se sama asia, mistä Jari Sarasvuo puhuu huomiotaloutena. Mm. Eli täytyy herättää huomiota, jotta voit generoida oikeastaan yhtään mitään, oli se sitten kassavirtaa tai ääniä tai mitä nyt sitten haluatkaan. Mutta tuossa on siis yksi asia, sulla on varmaan tähän joku hyvä näkemys, kun siis mä oon ajatellut sen näin, että jos mä ajatellaan Amerikan presidenttiä, niin se on positiona sellainen, joka on luultavasti eniten valtaa sisällään pitävä yksittäinen niin kuin poliittinen pesti. Todennäköisesti näin jo. Ja voisi ajatella, että sen, niin kuin sen tavoittelemiseksi käydään kovin mahdollinen kilpailu maailmassa. Ja nyt sitten
sen vuoksi myöskin ne keinot, joilla sinne päästään, on hioutunut aivan huippuunsa. Mm-hmm. Ja mä oon siinä käsityksessä, että siellä Amerikassa se homma on ymmärretty niin, että vastustajan mustamaalaaminen on huomattavasti tehokkaampaa kuin omien vahvuuksien esitteleminen. Ja Donald Trumphan esimerkiksi oli tässä, no demokraatit on ihan yhtä hyviä, ne kumpikin tekee sitä taitavasti. Mutta onko tämä sun kokemus, onko se näin? Kannattaako mustata maalata vastustajaa vai korostaa omaa erinomaisuuttaan? Se on varmaan, niin kuin riippuu, nämä on kuitenkin lopulta kauhean niin kuin sidoksissa siihen poliittiseen kulttuuriin, missä toimitaan. Että tämmöinen niin kuin hyvin niin kuin jakautunut bipartisan poliittinen kulttuuri, mitä blokkipolitiikka ruokkii, niin siellä varmaan, niin kuin, kyllä siellä varmaan niin kuin paljon minua fiksummat kaverit on laskenut, että tämä on niin kuin se, että me niin kuin kaivetaan tätä railoa syvemmäksi ja syvemmäksi, ja sitten me vaan yritetään huolehtia siitä, niin kuin, että meille riittää 51%, että 49% saa vihata meitä, kunhan se 51% rakastaa meitä intohimoisesti. Mutta sitten taas tämmöinen Suomen kaltainen poliittinen kulttuuri, missä tämä perustuu sitten hirveän paljon siihen, että kun kenelläkään ei ole yksin enemmistöä, presidentinvaalit on ainoat, niin kuin missä, ja siinäkin on pikemminkin sitten pyritty korostamaan sitä, että, niin kuin, että kaikki on mahdollisimman hajuttomia ja mauttomia ja kelpaisi kaikille. Mutta tämmöinen suomalainen poliittinen kulttuuri, missä on koalitiohallitus, ja mikä voi mennä tämän oikeisto-vasemmisto rajan yli, niin semmoisesta niin kuin kaikki sillat tuhkaksi tyyppisestä niin toiminnasta, niin se saat, siinä on iso riski, että käy niin, että jäät yksin, vaikka menestyisitkin hyvin. Kyllä. Ja nyt tavallaan se on ihan kiinnostava. Kyllähän meille tätä jonkun verran nyt tulee esimerkiksi perussuomalaisten ja sitten vaikka vihreiden ja vasemmistoliiton väliin, että semmoinen niin kuin maailma, missä nämä kolme olisivat vielä jonkun perinteisen ison kanssa yhdessä hallituksessa, niin onhan se aika kaukaa ajateltu. Kyllä. Ja tässähän media on sillä tavalla olennainen osa tässä, että tai sanotaan demokratian ja median yhteinen todellisuus luo sellaisen pakottavan tarpeen puolueille, että kannattaa kärjistä, kannattaa niin kuin hakeutua vastakkaisiin leireihin, sanotaan nyt vaikka perussuomalaiset ja vihreät, koska se tarkoittaa mediahuomiota, ja silloin kun saadaan mediahuomiota, niin muut jää seuraamaan, ne jää seuraamaan niin kuin tennisottelua sieltä sivusta. Tämä pitää täysin paikkansa, ja sitten ehkä semmoinen, mikä liittyy sitten osin tähän, on tämä, että kun jossain vaiheessa suomalaisenkin politiikkaan keksittiin nämä kynnyskysymykset, eli asiat, mistä ei neuvotella. Ja tarkoitus oli ihan hyvä ja vilpitön. Et oli havainto, että ihmiset ei luota poliittisiin puolueisiin, ihmiset ei ymmärrä oikein, koska se on tämän koalitiopolitiikan huono puoli, että kukaan ei tiedä, mistä me äänestetään. Että sun puolue, mikä nyt ajaa asiaa X, niin saattaa mennä sitten hallitukseen puolueen Y kanssa, ja sitten kun tehdään kompromissi, niin tehdäänkin ne asiat, mitä niin kuin Y halusi, ja X suostuu siihen, koska se sai sitten jotain muuta. Kyllä. Ja äänestäjä jäi ihmettelemään, että miten helvetissä tässä nyt näin kävi. Kyllä. Tätä niin kuin epäluottamusta ruvettiin torppaamaan silleen, että asetetaan tämmöisiä tiettyjä kulmakiviä, että näistä ei neuvotella, eläkeikää oli SDP:llä joskus ja näin päin pois, että näistä ei niin kuin, että tällä vaalikaudella me ei jousteta tästä. Ja tässä oli ihan kaunis ajatus niin kuin löytää semmoisia, että tavallaan tällä tavalla palautetaan luottamusta puolueisiin. Mutta se, minkä se tuotti, oli se, että sitten siinä vaiheessa, kun sulla on 4 jengiä pöydän ympärillä ja kaikilla on 5 asiaa, mistä ei ainakaan tehdä mitään, niin se kama, mitä sulla siinä on ja mistä sä teet sen yhteisymmärryksen ja sen, että kaikki saa vähän jotain ja meillä on joku suunta, niin se vähenee. Se kompromissin tila vähenee. Ja silloin niin kuin jonkun täytyy nöyrtyä, ja sitten jos me ollaan lietsottu tämä tämmöiseen niin kuin tunnepitoisen kuvioon, niin siitä luopuminen, niin siitä saa niin paljon turpaansa, että kompromissin tekijää ei tavallaan rakasteta. Kyllä. Hei, mä vielä palaan tuohon kertaalleen tähän äänestäjän käännyttämiseen, eli kun mä äsken kysyin sitä, että jos halutaan, että on tämmöinen aidalla keikkuva äänestäjä, tai niin kuin sä sanoit, että sillä on monta eri ikään kuin mielentilaa, että yhdessä asiassa se voi kannattaa perussuomalaisia, jossain toisessa vihreitä, niin onko nyt sitten niin, että puolueiden, miten mä sanoisin, että se on niin yksinkertainen, onko se niin yksinkertainen se ajatus, että me vaan yritetään saada tämä oma agendamme mahdollisimman selkeästi näkyviin median kautta, ja sitten toivotaan, että sillä on niin paljon näkyvyyttä, että sitten
kaikki ne äänestäjät, jotka kannattaa tätä meidän kysymystä juuri tässä asiassa, niin aktivoituisivat? Vai onko mitään sellaista, että yritetään käännyttää ikään kuin porukkaa? No sanotaan näin, että varmaan virallisesti se nimi on, että käännytetään. Mutta että mä itse ajattelen näin, että on hirveän vaikea, jos meillä on nyt tilanne, että niin mä haluan nyt kampanjoida, leikitään, että mä haluan kampanjoida vaikka vähimmäisturvan korottamisen puolesta. Ja tässä on nyt kaveri, mutta että kaveri on nyt täynnä pyhää vihaa niin kuin jonkun ihan toisen asian suhteen, ja mihin mulla ei ole hänelle miellyttävää vastausta tarjota. Niin, koska tämä on jälleen kerran suhteellista, niin kyllähän mun kannattaa passivoida semmoista henkilöä. Jos mulla ei ole, että sanotaan nyt näin, että, niin kuin, että Puopolo on mun kanssa niin kuin rajusti eri mieltä, ja Puopolo uhkaa, että niin kuin menen äänestän niin kuin tätä teidän niin kuin vastapuolianne, niin jos mä arvioin, että mä en saa tuota Puopoloa nyt itselleni millään, niin kyllähän mun sitten periaatteessa kannattaisi niin todeta, että kuule, sun ei kannata mennä ollenkaan. Joo, näin on. Koska tämä on suhteellista peliä. Jos sinä olet menossa kaverin puolelle ja mä saan sut itselle, niin se on vähän niin kuin kaksi sääntä. Kyllä. Mä saan yhden itselle ja yhden kaverilta pois. Mutta jos sä et mene minnekään, niin mä saan yhden kaverilta pois, vaikka mä saanutkaan itselleni mitään, niin mun suhteellinen niin kuin asemani niin kuin parani. Kyllä. Ja kyllähän tämmöinen niin kuin omien mobilisointi, ketkä suurella todennäköisyydellä äänestää sun jengiä, niin ne pitäisi saada niin kuin kiinnostumaan ja innostumaan. Ja ne, jotka suurella todennäköisyydellä menee jonnekin muualle, niin ne pitäisi saada vähän niin kuin lannistumaan, kyllä, demobilisoitumaan. Olisiko tässä siis, mä mietin joskus erilaisia vaalijärjestelmiä tai systeemeitä, niin jos olisikin niin, että sä voit antaa plusäänen ja miinusäänen, niin voisiko tämä niin kuin olla vastaus ikään kuin, tällä eliminoitaisiin tämä, että sellainen ajatus puolueelta, että ne yrittää ikään kuin vakuuttaa, että jos kannattaa ollenkaan mennä äänestämään, koska... Siis näinhän ei kukaan tietenkään sano. Mutta... Ei tietenkään sano, mutta se poistuisi sieltä, vai poistaisiko se strategiasta sen mielekkyyden, että jos mulla on plus- ja miinusääni, mihin se johtaisi muuten, jos olisi tämmöinen systeemi, että mä voin äänestää, ja sitten se aina vaan laskettaisiin, että jos mä äänestän ykkösvaihtoehtona Petteri Orpoa, sitten mä annan miinusäänen vaikka Jussi Halla-aholle, niin sitten vaan lasketaan Petteri Orpolle yksi piste ja sitten se olisi miinus ääni Jussi Halla-aholle. Se on ihan kiinnostava ajatus. Joo. Pitäisi sitä vähän niin kuin Excelissä pyörittää ennen kuin uskaltaa ottaa kauhean suurta kantaa, mutta sehän voisi johtaa itse asiassa siihen, että nämä niin kuin ääripään puolueet söisivät toinen toisensa. Kyllä, koska sehän itse asiassa auttaisi näitä, jotka on aika näkymättömiä. Näin, silleen tavallaan tämmöiset niin kuin perinteiset keskusta, vasemmisto, keskusta, oikeisto, jota niin kuin kukaan ei nyt aktiivisesti kauheasti vihaakaan, niin ne ehkä saisivat vähemmän miinusääniä, kyllä, tämmöisessä skeneessä. Tämä on ihan kiinnostava ajatus, mutta en uskalla vielä lähteä nyt tähän ottamaan kantaa. Joo, no mutta entäs sitten tämä lokakampanjointi? Oletko sä tehnyt sellaista, siis silloin kun sä oot Antti Rinteen kanssa esimerkiksi, teittekö te mitään tämmöisiä strategioita? Strategioita tehtiin kyllä, mutta ei mitään, niin kuin, jos kompromaat-kansio oli jossain, niin se ei ollut mun pöydällä. Et ehkä silloin niin kuin semmoinen yksi iso ajatus oli se, että niin kuin, kun tavallaan Rinne tullessaan puoluejohtajaksi niin Urpilaisen jälkeen, niin kyllähän siinä tapahtui tavallaan tämmöinen niin kuin sen tyyppinen niin kuin ulospäin suuntautuva muutos, koska eihän tässä nyt suuri osa ihmisistä ei seuraa, että mitkä nyt on vaikka poliittiset erot näiden ihmisten välillä. Että he näkee poliittisen johtajan ja siitä syntyy joku mielikuva. Mm. Ja sitten kun kuitenkin tämmöinen niin kuin nuorempi nainen korvautui tämmöisellä niin kuin keski-ikäisellä AY-äijän Köriläällä, niin kyllähän silloin oli niin kuin symbolinen viesti oli kauhean iso. Ja niin silloin ehkä se ajatus oli, että Antin kautta ehkä pystytään käsittelemään vakuuttavammin semmoisia asioita kuin vaikka joku perhevapaa-uudistus tai monet niin kuin tasa-arvoon liittyvät kysymykset. Että tavallaan, että kun se tulee ton näköiseltä ukolta, niin se on väkisin kiinnostavaa. Että jos niin kuin nuoret naiset puhuu nuorten naisten asioista, niin se toimii hyvin nuorten naisten keskuudessa, mutta sen on vaikea levitä siitä ulospäin semmoisiin äijiin kuin vaikka sinä ja minä. Kyllä. Mutta sitten taas, jos niin kuin meidän vertaisryhmästä tulee joku kaveri, joka me tunnistetaan niin kuin ulkomuodolta ja vähän imitsiltä, että tämä on vähän niin kuin meidän mies, että sitä ei tarvitse kun katsoa, niin tietää, että kenen äijä se on. Ja sitten se tulee puhua näitä juttuja. Niin. Niin se
itse asiassa voisikin olla semmoinen, niin kuin mikä tekee jonkun oikean sisällöllisen muutoksen. Kyllä. No historia voi sitten arvioida, että onnistuttiinko tässä vai ei, mutta tämä oli niin kuin se ajatus, että miten tätä niin kuin puheenjohtajuutta lähdetään, niin lähdettäisiin rakentamaan. Mutta siinähän on se riski tietenkin, että jos äänestäjä tykkää Antti Rinteestä ja pitää sitä hyvänä äijänkörilänä, ja sitten Antti Rinne tulee ja sanoo, että nyt pitäisi naisten ruveta johtamaan tätä maailmaa, niin sitten tämä on jumalauta. No se, tämä on aina riski, mutta aina kun sanoo jotain, niin on riski. Niin. Ja tavallaan se ajatus silloin ehkä oli se, että tämä niin kuin rekordi on niin vahva, että sä olet AY-johtaja, sä olet tämmöinen niin kuin leimallisen, niin kuin tavallisen suomalaisen miehen oloinen kaveri, että me pystymme niin kuin puhuttelemaan tätä olemassa olevaa porukkaa sillä profiililla. Ja sitten me voimme niin kuin laajentaa tämän niin kuin keskustelun kautta ja saada jotain oikeaa muutosta aikaiseksi. Mä olen edelleen sitä mieltä, että se oli ajateltu ihan, ehkä se olisi ajateltu liian hienosti, eihän se niin kuin täysimääräisesti onnistunut, jos kohta Rinteen hallitusohjelma, sitten kun hän pääsi sitä 4 vuotta myöhemmin tekemään, niin sisälsi aika paljon näitä elementtejä. Mutta mitä sä oot mieltä tästä Jussi Halla-ahon viimeisimmästä puheesta, koska siinähän hän otti selvän, miten sitä sanoisi, tähän AY tämmöiseen siipeen, niin ihan selvän pesäeron. Joo. Ja perusteli sitä ihan johdonmukaisesti kyllä sillä, että okei, AY-liike voi taistella mahtavia etuja työntekijöille, mutta jos työntekijällä ei ole työpaikkaa, niillä edulla ei tee yhtään mitään. Mm. Ja tämä on se logiikka siellä taustalla. Niin miten, tässä on kuitenkin hirveä riski sen suhteen, että jumalauta, se hyppäsi elitin messiin. Mä luulen, että hän on tehnyt sinällään ihan oikean niin kuin laskelman, että ajatus siitä, tai että hän on ehkä katsonut tuota touhua, että SDP-vihreät niin kuin kulkee aika kompuksessa. Että semmoinen hallituspohja, missä olisi niin kuin kokoomus, keskusta ja vihreät, mikä oli vielä Vanhasen kakkosessa, niin se tuntuisi aika kaukaa haetulta tällä hetkellä. Toisin sanoen demarit ja vihreät liikkuu kimpassa. Mm. No pääsetkö sä siihen hallitukseen, missä on vihreät mukana? Ja miksi SDP valitsisi niin kuin perussuomalaiset vihreiden ohi niin kuin kaverikseen hallitukseen? Ei ikinä. Ei tule tapahtua. Jolloin on aivan turha tavallaan niin kuin haikailla sinne. Jolloin sun ainoaksi vaihtoehdoksi valtaan jää oikeistoyhteistyö. No mitä sä voit tarjota sille oikeistolle, jotta kokoomuksessa erityisesti vallalla oleva täydellinen kahtiajakautuminen tämmöisten kansallismielisten konservatiivien ja sitten tämmöisten eurooppamielisten liberaalien välillä. Miten sä annat niin kuin vauhtia tälle? Sun täytyy tehdä paras mahdollinen tarjous, joka on se, että me ollaan valmiita tukemaan teidän talous- ja työmarkkinapolitiikkaa, mikä on kokoomuspuolueen ydintä. Mm-hmm. Me ollaan valmiita laskemaan veroja, pistämään Hakaniemelle turpaan ja edistämään kaikkia näitä työelämän joustavuuskysymyksiä. Vastineeksi te annatte meille maahanmuuttopolitiikan ja jossain määrin EU-politiikan niin kuin tämmöisen suunnanmuutoksen, ainakin ensin retorisesti ja sitten niin kuin konkreettisesti, jos tulee joku seuraava elvytyspaketti. Kyllä. Jolloin niin kuin tavallaan he pelaa niin kuin kokoomuksen sisään sen pallon, että te voitte valita, että tehdäänkö sinipunahallitus vai tehdäänkö niin kuin meidän kanssa. Että jos te menette niin kuin demareitten ja vihreitten kanssa marjaan, niin te ette koskaan saa niitä talous- ja työllisyysasioita, mitä te haluaisitte, mutta meidän kanssa te voitte ne saada. Niin. Tämä on ihan sama, mitä niin kuin Ruotsista on ihan tämä sama kuvio, että nyt tavallaan on Ruotsin kokoomus huomasi, että on todennäköisesti mahdoton hakata punavihreitä blokkia ilman, että mennään niin kuin Sverigedemokraterin kanssa niin yhteistyöhön. Mitä tämä tarkoittaa nyt, jos sitten tavallaan kokoomus näyttää vihreätä valoa tälle, että jee, että mennään vaan ja ruvetaan hoitaa hommia, niin mitä se tarkoittaa silloin tämän niin sanotun vasemmisto-vihreä blokin, että mitä niiden kannattaa sitten alkaa pelata? No sanotaan näin, Tanskassa on toisenlainen mielenkiintoinen kokeilu menossa ja siihen voidaan vaikka palatakin, mutta mä luulen, että vasemmisto-vihreän blokin kannattaisi siinä kohtaa pelata sitä, että SDP niin kuin linnoittautuu hyvin vahvasti näiden tiettyjen AY-liikkeen niin isojen teemojen taakse, että meidän vahtivuorolla yleissitovuutta ei ainakaan lakiteitse lähdetä poistamaan, se on sitten eri asia, että poistuuko se muutenkin näillä järjestöpäätöksillä. Niin. Mutta että sitä, kun se korvataan sitten vaikka lainsäädännöllä, koska sehän on sitten tietenkin taas mahdollista. Mm. Ja vihreitten pitäisi tulla 2 naksua oikealle, jolloin he ottaisivat tämän niin kuin varsinkin näissä isoissa kaupungeissa kodittomaksi jäävän kokoomuksen ja vihreiden välissä olevat tämmöiset vähän sosiaaliliberaalit kauppatieteilijät ja muut, jotka voisivat äänestää vihreitä,
mutta usein valitsevat äänestää kokoomusta, mutta mitkä taas karsastaa erittäin vahvasti perussuomalaisia. Mm. Ja jos tälle porukalle, joka on vielä aika aktiivista ja äänestävää ja koulutettua, niin niille on kohtuullisen helppo argumentoida, että ääni kokoomukselle on äänimestarille. Joo, kyllä. Ja toi noin, niin jolloin tämä porukka voi siirtyä niin kuin isoissa määrin vihreiden kannattajiksi, mutta nyt nykyiset vihreät on ehkä piirun verran turhan punaisia tälle porukalle. Kyllä. Niin jos tämä, mutta siis tämä taas vaatisi tämmöistä strategisen tason suunnittelua ja koordinaatiota, mikä tämän tyyppisessä niin kuin todellisuudessa on niin kuin aika harvinaista. Miten tuollaista tehdään, onko se jollain kyselyillä vai millä sitä selvitetään? Niin kuin, ei kai sitä vaan keskenään arvailla siellä pöydän ääressä, että mikä kannattaa. Kyllä ihmisillä on aika hyvä käsitys yleensä siitä kentästä, mutta totta kai puolue tekee tutkimuksia ja ne selvittelee niin kannattajiensa ja, niin kuin, ja vastustajiensakin näkökulmia ja kaikkia kiinnostaa kaikkein eniten ne asiat, että niin kuin mitä mitataan, on tavallaan tämä puolueen potentiaali. Se on kaikkein kiinnostavin mitattava. Eli kun ihmisiltä kysytään, että minkä kaikkien ryhmien ehdokkaita voisit äänestää, että saa antaa useamman, niin sieltähän tulee sitten yleensä, että okei, että meillä on niin kuin varmoja kannattajia 10%. Mutta sitten meillä on 20% lisää semmoisia ihmisiä, jotka mainitsee, että voisi teoriassa äänestää meitä. Niin tämän porukan saaminen mahdollisimman täydellisesti, niin se on niin kuin kaikkien haave. Mm. Koska se on tavallaan se sun kannatuksen teoreettinen maksimi. Enempää ei voi saada, että semmoisia ihmisiä on hyvin vaikea saada omalle puolelle, jotka on lähtökohtaisesti sitä mieltä, että tässä on 5 jengiä ennen odottamassa mun ääntä ennen kuin sun vuorosi tulee. Miten tuo mulle tulee nyt mieleen perussuomalaisten nousu? Milloin perussuomalaiset perustettiin? Se oli 90? Jotain semmoista, siis mä en nyt ihan hävettää, pitäisi muistaa, mutta SMP-raunioillehän se silloin perustettiin. No joo, joka tapauksessa on semmoinen, sanotaan nyt pyöreästi 30 vuotta, jotain kun se semmoista perustettiin. Ja sittenhän se ryminällä kasvo aivan valtavan, tai niin kuin aluksi hitaasti, mutta sitten rupesi tapahtumaan ja lopulta todella isoksi puolueeksi. Eli siinä tulee niin kuin mieleen, että siellä on valtava kysyntä ollut siellä äänestäjien keskuudessa, jonka syystä tai toisesta nämä silloiset valtapuolueet on kokonaan sivuuttanut. Mm. Ja sitten on tullut perussuomalaiset, joka on ottanut sen segmentin sieltä haltuun. Eli ne on tavallaan jättänyt suojauksen jollain lailla kunnolla pelaamatta nämä isot valtapuolueet silloin. Niin onko nyt vastaavaa tilannetta? Mistä mehän ei tiedetä, niin kuin, että milloin me tiedetään, että onko taas mahdollisesti siellä suojaus auki jollain? Mä luulen, että tällä hetkellä perussuomalaiset on semmoisessa asemassa, että kaikki protestihenkisyys, ehkä tämmöistä veroprotestia lukuun ottamatta tulee heille. Että kokoomus varmasti saa semmoiset ihmiset kohtuullisen hyvin liikkeelle, jotka haluaa protestoida sitä vastaan, että verotus on liian kireää ja toi noin, koska se on heidän omistamansa teema, he on siinä hyvin selkeitä, mutta kaikki muu protesti niin valuu nyt tällä hetkellä sinne perussuomalaisiin. Kyllähän täällä kaiken näköistä pienpuolueen viritelmää on kristallipuolueista, niin kaiken näköisiin niin erilaisiin kansallismielisiin ryhmittymiin tuolla niin kuin fringillä liikkuu, mutta siitä tuskin mitään tulee. Mm. Että, niin kuin, että se mahdollinen tilaus, mikä voi tulla, voi sitten tulla siinä kohtaa, että jos ja kun perussuomalaiset pääsee jollain kompolla hallitusvastuuseen ja joutuvat tekemään kompromisseja, niin mihin suuntaan niitä kompromisseja tehdään ja syntyykö silloin joku pettyneiden porukka, joka lähteekin hakemaan jotain ihan uutta vai ajautuuko ne sitten näiden tosisten perinteisten puolueiden kannattajiksi? Vai pystyykö he pitämään sen pakan kasassa? Mm. Sekin on teoreettisesti mahdollista. Helvetin vaikeeta. Soinin kohdalla he sen niin kuin näkivät, että ne kannatus puolittu muutamassa kuukaudessa sen jälkeen, kun he meni hallitukseen. Kyllä. Tuossa on... joo, siis ei, kun mulla katkesi ajatus tässä, kun mä rupesin miettimään tätä Sanna Marin kuviota, mutta Niin, siis piti tähän identiteettipolitiikkaan, siihen mulla oli yksi kysymys vielä liittyen. Eli nyt jos ajatellaan, että tämä perinteinen politiikkahan on operoinut tässä niin kuin verokysymyksissä ja työllisyyskysymyksissä, ja siinä se varmaan niin kuin pääsääntöisesti on niin kuin sosiaalikoulutus, niin, tämmöisiä hyvinvointivaltion niin kuin rakennekysymyksiä. Perus tuollaisia niin kuin kovan politiikan ydintä. Ja sitten niin kuin, ennen kuin pistettiin nämä kamerat pyörimään, niin puhuttiinkin sitä, että sehän ei tavallaan liity ihmisen persoonaan millään tavalla, että mikä on minun ammattini ja niin poispäin. Sillä on toki yhteys, että ihmisten identifioi itsensä. Tiettyjä luokka-identiteettejä tai maakunta-identiteettejä, missä keskusta on taas ollut niin kuin tosi vahva, että he omistaa nämä suomalaiset juuret. Kyllä, mutta nyt sitten tämä niin kuin uusi identiteettipolitiikka, mistä puhutaan, se liittyy esimerkiksi sellaisia asioita kuin sukupuoli, seksuaalisuus, ihonväri.
etnisyys, uskonnollisuus ja tämmöiset jutut. Niin miten se muuttaa tätä, että nythän se niinku pakottaa puolueet puhumaan, että unohtamaan ehkä vähän veroasiat sun muut ja puhumaan, ottamaan kantaa johonkin niinku seksuaalisuuteen tai tällaisiin juttuihin, mitkä ei ole ollenkaan niinku puolueiden agendalla ollut koskaan tähän mennessä. Mm. Niin miten se muuttaa tätä, että sehän sanotaan vaikka demareissa, niin jos mä ottaen Antti Rinnettä, niin miten se ottaa kantaa johonkin seksuaalisuuteen yhtäkkiä? No, niin kuin synnytystalkoista muistatte, niin vähän vaikeasti. Se ei ollut niitä parhaita päiviä. Haluan alleviivata, että en ollut enää hommissa silloin, kun tämä linjattiin. Mutta joo, siis totta kai se ajaa ne tämmöiseen hämmennyksen tilaan. Koska ne tavallaan, että identiteetit on aina olleet siellä näidenkin puolueiden ytimessä. Että onhan tämmöinen tietynlainen niin kuin työläisidentiteetti oli niin kuin vasemmistopuolueiden, niin kuin perinteisten vasemmistopuolueiden taustalla. Ja just tosiaan keskusta on pelannut hirveän vahvasti tällä niin kuin juuret, maakunnat, niin kuin tämmöinen niin kuin alueellinen ääni. Mm. He on pelannut niin kuin sitä identiteettiä taas niin kuin hirveän vahvasti kaikki kansallispuvut ja muut. Et sehän on niin kuin identiteettipolitiikkaa ihan par excellence. Kyllä. Et siinä ei niin kuin mitään. Mutta nämä on ollut kuitenkin silleen tämmöisiä kollektiivi-identiteettejä. Ja nyt me mennään tähän niin kuin tosi yksilölliseen. Ja kyllähän se ajaa vaikeuksiin tämmöiset puolueet, jotka on sen oman niin kuin kohesionsa rakentanut sen niin kuin jonkun toisen asian varaan, ja sitten se tuo sinne sisälle näitä jakolinjoja. Tällä hetkellä se on ehkä kaikkein parhaiten näkyvissä kokoomuksessa niin suhteessa maahanmuuttoon ja Eurooppa-politiikkaan, että yhtäkkiä huomataan, että me oltiin kaikki yhdessä laskemassa näitä veroja ja keventämässä tätä Leviatania täältä meidän niskasta, mutta nyt kun ruui puheeksi nämä maahanmuuttajat, niin nythän meillä alkoi ihan hirveä tappelu täällä. Kyllä. Niin kuin omassa porukassa. Ja nämä on niin kuin asioita, mitkä sitten niin kuin, ne vie jonkun verran aikaa. Et niistä sitten joku kanta muodostuu todennäköisesti vallitsevaksi, mutta sekään ei sitten niin kuin nouse siihen tavallaan oma agendan kärkeen. Mm. Silloin joskus muinoin, niin kuin silloin kun oli vielä puoluehommissa, niin mä käytin joskus semmoista niin kuin vertausta itse, että mä haaveilen semmoisesta SDPn puheenjohtajasta, joka tulee niin vaalitenttiin, ja sitten kun siltä kysytään, että nyt sitten se kysymys, mitä me olemme kaikki odottaneet, että mitä mieltä nyt niin kuin näistä homoliitoista, niin mä haluan, että se pyöräyttää näkyvästi silmiään, ja toteaa, että no ei tämä nyt ole niin kuin ihan niin kuin ok, että samat oikeudet kaikille ja puhutaan nyt niistä terveyskeskuksista. Joo. Että kytketään se niin kuin oma positio tämmöiseen uuteen asiaan johonkin semmoiseen hyvin perustavanlaatuiseen arvoon, mistä kukaan ei ole eri mieltä, ja sen jälkeen koitetaan vähän niin kuin painaa se tonne noin. Siivota sivuun, että me otimme kantaa, niin. Me emme luistelleet. Mm. Meillä on selkeä arvopohjainen näkemys, että miten nämä hommat pitää hoitaa, mutta this is not the point. Tämä on niin kuin periaatteellisesti tärkeää varmaan niin kuin tosi isolle osalle yhteiskuntaa, mutta sitten niin kuin silleen konkreettisesti se koskee niin kuin aika harvoja ja valittuja. Mutta tässä on nyt, kun ne mainitsit tuon maahanmuuton, sehän on sellainen asia, joka on, jos nyt ajatellaan ajatellaan, että Yhdysvallat on, kun puhutaan, että Yhdysvallat on hirveän polarisoitunut yhteiskunta ja jakautunut selvästi kahteen. Suomessa ei kyllä ihan samalla tavalla, siis jos rehellisiä ollaan ja katsotaan tutkimuksia ja muuta, niin ei Suomi ole sillä tavalla polarisoitunut kuin Yhdysvallat. Mutta kysymys, joka voi polarisoida selvästi, on nimenomaan tämä maahanmuutto. Mm. Ja nyt, niin kun, jos mä seuraan tämmöisestä niin kun mediassa, kun töissä olen ja seuraan niin kun jatkuvasti tätä keskustelua, mitä käydään, niin mä oon havaitsevinani siinä sellaista tiettyä, niin mä sanon, niin kuin auttamisen eetoksen dominanssia. Että siinä on niin kuin se ajatus, että maahanmuuton kylmänviileitä kustannuksia ruvetaan laskemaan, katsotaan mikä se todellinen hyöty on, me unohdetaan nyt nämä humanitaariset kysymykset tästä, ja katsotaan vaan, mitä Exceli näyttää. Niin se eetos, tyrmätään, että okei, sä oot rasisti. Turpa kiinni, rasisti. Ja alahan puhua siitä, että ovet kaikille auki, niin sitten näin. Ja tämä on varmaan ollut esimerkiksi Ruotsissa myös se, niin kuin aika pitkään se ajatus, kunnes se nyt on ilmiselvästi muuttunut se äänensävy siellä Tanskassa myös, samoin ehkä Saksassa jonkun verran ja Britanniassakin. Niin miksi se on näin? Miksi se tavallaan semmoinen sydämen ääni on aina niin kuin jotenkin voimakkaampi kuin se Excelin ääni. Mä luulen, että tässäkin, niin kun, mä luulen, että meille tapahtuu Suomessa tämäkin kehitys niin kun samalla tavalla kuin kaikki muutkin ilmiöt, mitä meillä on tapahtunut. On se ollut sitten teollistuminen tai kaupungistuminen, että se alkaa tosi myöhään
ja sitten se tapahtuu tosi äkkiä. Ja me käydään ne kaikki samat kehitysvaiheet niin kuin ilmiön niin kuin yleisessä ilmestymisessä kuin sen käsittelyssä, niin me vedetään sitten semmoinen niin kuin naapurin 20 vuoden kehitys niin kuin 5 vuodessa täällä meillä. Kaasupohjaan. Niin kuin myöhään lähdetään, että kaveri vetää jo 3. kierrosta ja me päästään liikkeelle, mutta sitten me ajetaan tosi lujaa. Ja toi noin, mä luulen, että meille käy tässäkin asiassa samalla tavalla. Ja toi noin, että kun tämä tavallaan, mä sinällään allekirjoitan tämän sun kritiikin, jos kohta mä olen sitä mieltä, että me ollaan nyt jo siirrytty paljon tämmöiseen niin kuin neutraalimpaan tapaan käsitellä tätä asiaa, kun tätä vertaa vaikka johonkin 10 vuoden takaiseen. Niin. Että toi noin, että lähtökohtaisesti, koska ei ollut niin kuin tavallaan maahanmuuttajia. Että niin kuin, että meidänkin lapsuudessa vielä, niin vaikka itse olen esimerkiksi Turun läheltä tuommoisesta kehyskunnasta, paljon lapsia, paljon nuoria, niin eihän siellä nyt mitään, niin kuin, että kyllä aika niin kuin kotimaisin voimin sitä koulua käytiin. Joo, samassa ja, siis mä olin Anttolasta ja eksoottisinta, mitä siellä ikinä on ollut. Joo. Just näin. Niin mä ajattelen näin, että niin kuin, että siinä ensimmäisessä vaiheessa oli tosiaan päällä tämä, että ollaan niin kuin uteliaita. Mm. Ja tosiaan tämä, ja sitten niin on kauan meille on puhuttu tästä, että kohta tulee se työvoimapula ja me tarvitaan ja niin kuin ihmisiä, me olemme vauras maa, me otamme vastuuta. Ja siis tähän vetoaa niin kuin ihmisten sinällään niin kuin kauniisiin, humanistisiin, inhimillisiin niin kuin tunteisiin. Ja kaikki tämä potentiaali on sinällään niin kuin teoriassa olemassa. Mm. No sitten kun käy niin kuin Saksassa, että halusimme työvoimaa, mutta saimmekin ihmisiä, ja ihmisiä tulee niin kuin eri taustoista niin kuin, ja tulee, niin kuin, tulee hyviä ja ahkeria ja sopeutumishaluisia ja kykyisiä ihmisiä, ja sitten tulee ihan toisesta ääripäästä ihmisiä, ja sitten tulee ihmisiä, jotka on tässä jossain välillä. Ja sitten tätä ongelmaa ruvetaan niin kuin käsittelemään. Mm. Ja toi noin, ja jossain vaiheessa silleen niin kuin, ja ihan pelkällä Excelillä tätä ei varmaan missään vaiheessa edes ole syytä ruveta vetämään, koska sitten me aletaan kysyä sitäkin, että, niin kuin, että no, mites nyt nämä, niin kuin, mites nämä vammaiset ja mites nämä, että kun ei nämäkään nyt oikein niin kuin tuota. Niin ihan puhtaalla Excelillä tätä ei voi vetää, mutta mä luulen, että, niin, että joka tapauksessa meille tulee täällä Suomessakin eteen se, että me jo niin kuin aletaan katsoa niitä ihmisiä, ketä tänne tulee, että meillä on selkeämmin tämä humanitäärinen putki, mistä me ei edes sitten enää kauhean vakavissa, että me olemme iloisesti yllättyneitä, jos ja kun sieltä tulee menestystarinoita, mm. mutta me ei lähtökohtaisesti ajatella, että tämä nyt jotenkin meidät niin kuin taloudellisesti pelastaa. Sitten on ihan toinen kori niin ulkomaalaisia, joita me todennäköisesti, vaikka olisi minkä tyyppinen niin kuin hallitus, niin joita me tavallaan aktiivisesti yritetään houkutella tänne tekemään korkean lisäarvon työtä tai välttämätöntä työtä, kuten vaikka hoiva-alojen hommia. Kyllä. Mihin meillä ei kerta kaikkiaan riitä jengiä ja meillä on kova tarve. Mm. Niin se, että näitä aletaan niin kuin tarkastella rinnakkain ja sitten aletaan puhua siitä niin kuin tietyistä niin kuin lieveilmiöistä, mitkä niin kuin näkyy sitten niin kuin paikkapaikoin kadulla, mutta toivottavasti se Excel-harjoitus ajoittaisi sitten siihenkin, että kulut ja ongelmat on todellisia, mutta samaan aikaan ne keskittyy hyvin niin kuin selkeästi joihinkin tiettyihin ryhmiin tai tiettyille alueille tai jollekin, jolloin meillä ei ole tarvetta todeta, että, niin kuin, että kaikkihan tämä on niin kuin skeidaa ja kaikki niin. Tämä on haitallista. Mutta onko sun mielestä perus kuitenkin, sanotaan peruslogiikka tällainen, jos ajatellaan Yhdysvaltoja taas tässä, se on avointen ovien yhteiskunta ollut aina, että... Ollut. Niin, ollut joo. No on se muuttumassa nyt itse asiassa Joe Bidenin myötä takaisin. Mutta että tervetuloa kaikki, saatte tulla matkalaukkujen kanssa tänne ja kokeilemaan parempaa elämää. Ja fine, sinne on mennyt ihmisiä ja osa onnistunut, osa ei. Mutta siellä erona Suomeen on erittäin kitsas sosiaaliturva. Hmm. Eli sehän pakottaa silloin, ensinnäkin se karsii jo sen... sellaisen ihmisen, oletetaan tämmöinen Jussi Halla-ahon slogan, jota hän usein sanoo, on se, että ihminen ei tule tänne työn, vaan oleskeluluvan perässä. Niin tämmöisen ihmisen ei kannata mennä sellaiseen yhteiskuntaan, jossa pelkällä oleskeluluvalla ei tee mitään. Niin se karsii silloin automaattisesti sen osan ihmisiä pois. Ja sitten se osa ihmisiä, joka ei siellä menesty, joutuu poistumaan sieltä sen takia, että siellä ei jälleen tarjota yhtään mitään. Ja se mekanismi automaattisesti silloin ohjaa sen ihmispopulaation sellaiseksi, joka on tuottavaa tavalla tai toisella. Nämä tekijät yhdessä. Mutta nyt jos meillä on yhtä aikaa antelias sosiaaliturva ja laajat julkiset palvelut ja sitten ovet auki, niin onko ne kaikki yhdessä yhtä aikaa mahdolliset? Jompikumpi romahtaa joka tapauksessa. Mm.
mä luulen, että, niin kuin, että, sille, että on aika iso yksinkertaistus, nyt jos lähdetään tästä Amerikasta vaikka liikkeelle, että, niin, että sieltähän tulee, niin kuin, pyrkii valtava määrä ihmisiä sisään, ja iso osa näistä ihmisistä jää laittomasti maahan, ja tekee siellä sitten niin kuin halpaduunia, käytännössä orjatyöolosuhteissa, mutta syystä X, Y, Z niin kuin päättävät kuitenkin jäädä. Ja siinähän myöskin on tämä, että, niin, että sitten kun sitä sosiaaliturvaa ei ole, niin silloin sä ajaudut tavallaan tekemään työtä millä tahansa ehdoilla, joka sitten painaa kaikkien muidenkin niin työehtoja. Kyllä. Et sosiaaliturvalla on tämäkin tehtävänsä, että se myöskin niin kuin parhaimmassa tapauksessa estää tämän tyyppisen duunin tai tämän tyyppisen luokan syntymisen, joka joutuu siis käytännössä orjan asemaan siinä yhteiskunnassa, mutta jotka sitten kuitenkin syystä X, Y, Z valitsevat jäädä sinne. Ja, ja laittomia siirtolaisia on valtavasti maassa siitä huolimatta, että periaatteessa lähetetään pois. No ei lähetetä, siellä ne pyörii, sinne ne jää. Ja toi noin, niin, varmaan se, ja Amerikassa ehkä Suomeen verrattuna tekee erilaisen sekin, että sehän on niin kuin maahanmuuttajien kansakunta siinä mielessä, että, niin, että se kansallinen identiteetti ei pohjaudu tähän etnisyyteen. Että se pohjautuu jossain määrin englannin kieleen siinä mielessä, että se on se lingua franca, mitä kaikki kaikkialta tulleet ihmiset sitten niin kuin harjoittaa. Mm. Mutta muuten niin, et kyseessä ei ole tämmöinen blood und boden, vaan enemmän se, että tämä on tämä set of values, mihin me uskomme, ja niin kuin pledge of allegiance sitten niin kuin lipulle ja näin, ja perustuslaki, ja nämä on ne, mitä sun pitää tavallaan niin kuin tick the box, niin nyt sä olet amerikkalainen. Kyllä. Toisin kuin meillä, missä se sit liittyy enemmän siihen, että oletko täältä ja niin kuin, tähän niin kuin etniseet. Mutta se on sitten, se on ihan hyvä kysymys, että voimmeko me niin kuin yhdistää niin kuin antelian sosiaaliturvan, sen piiriin pääsyn helppouden ja sitten niin kuin avoimet ovet. Tuskin niinkään, mutta ei meillä semmoista tilannetta taida ollakaan, että näin olisi. Että, niin kuin, että viimeksi nyt kun meillä tuli maahanmuuttajia sitten paljon tai turvapaikanhakijoita silloin ne ennen 2015-2016, koska se nyt oli Tornionjoelta tuli kavereita, niin aika siis valtaosa käsittääkseni näistä ihmisistä on joko poistunut tai poistettu maasta. Sitä mä en itse asiassa tiedä, miten. No, mulla on se käsitys, että, niin kuin, että ja jonkun verran on jäänyt laittomasti maahan, mutta suuri käsitykseni, mutta tämä voi olla väärä käsitys. Mulla on se käsitys, että iso osa on poistunut tai poistettu tai ei tiedetä missä on. Joo. Että tavallaan se, että sekin on ehkä vähän harhaluulo, että tänne vaan kävellään sisään ja sen jälkeen ilmoittaudutaan Kelassa. Mm. Ja aletaan vastaanottaa fyrkkaa. En olen käsityksessä, että ihan näinkään asia ei ole, että liikumme näissä vähän täällä harmaalla alueella. Kyllä. Okei, mäkään en tosiaan tiedä, mikä se tilanne nyt on. Sen tiedän kylläkin, että tässä on iso riski sille tämän niin kuin COVID-pandemian jälkimainingeissa, että kun länsimaathan saa tämän asian aika nopeasti kuntoon, rokotteet tulee ja kohta ollaan täälläkin siinä rokotekattavuudessa, että ei ole enää minkäänlaista huolta. Mutta sitten tuolla muualla maailmassa se tilanne ei ole ollenkaan se, eikä ole mitään tietoa siitä, että saadaanko sitä edes siihen pisteeseen. Niin se voi olla, että sieltä lähtee uusi massa tulemaan sen takia tänne. Mutta se on arvailla. Otetaan vielä tämä Sanna Marin keissi tähän, no. Eli sehän on nyt niin kuin hän Le Aamiaisgate. Le Aamiaisgate, niin, koska se oli se oli Le Figaro luettu juttu eilen, se oli kyllä komeata. Maabrändyä taas, iso huikka. Sanna Marin tekee muuten, sehän on Timesin, Timein kannessa ja kohta ties on, missä. Kohta niin, on, kuulkaa, niin, kohta on kuule lanttulohkot ja muut tuorepalat niin kannessa, että tämmöisiä sitten siellä. No niin, mutta siis tämähän peruskuvio tässä nyt on siis se, että se ei puhuta kovin isoista summista. Eli, tai no isoista ja isoista, se on vähän, että miten sä ajattelet, että ei tietenkään isoista summista, jos katsotaan valtion budjettia sellaisenaan. Mutta jos me katsotaan keskimääräistä ihmisen aamiaiskustannusta, niin kyllä se nyt on ihan isoimmasta päästä varmaankin, tai sieltä niin kuin haitarin yläpäsän tai ylimmästä 15% varmaankin. Varmaan näin. Niin nyt sitten Se ristiriitahan aiheutui siitä, että okei, nyt kiinnitetään asiat huomioon tällaiseen aivan marginaaliseen juttuun, niin kuin aamiaiseen, koska se on noin mitätön asia. Mutta se on merkittävä asia, siitä muodostuu merkittävä asia siksi, että Sanna Marin sattuu olemaan demari, jonka ytimessä on tämä niin kuin pienen ihmisen puolustaminen ja kaiken tällaisen niin kuin hyvätuloisten
jostain verovapauksista nauttimisen vastustaminen, veroparatiisit ja kaikki tämä. Ja sitten jos sä yhtä aikaa sä tulet itse nauttimaan juuri niistä eduista, joita vastaan taistelet, vaikkakin se on tavallaan täysin symbolista, niin se aiheuttaa sen ristiriidan siinä. Niin mitä sä oot ajatellut tästä, onko tämä tämmöinen, kun näin sanot, että se on myrsky vesilasissa, niin onko niin vai onko siinä kuitenkin sitten tämä pointti siellä taustalla? Että... Minusta siinä tavallaan, siis asia on niin kuin taloudellisesti tosi niin kuin pieni, ja aika moni todennäköisesti ajattelee niinkin, että on hyvin yllättynyt, että kun on hoitettu 16 tuntia tähän covidia ja vähän neuvoteltu EU:hun, niin sen jälkeen pitäisi lähteä hakemaan vielä niin kuin kaupasta kamaat, että ehkä se on nyt ihan niin kuin kohtuullista, että tosiaan, että lanttulohko ja rasvaton jukurtti ja vaaleapahtoinen kahvi ilmestyy sinne niin kuin jääkaappiin ilman, että siitä täytyy tehdä numero. Mutta siis olen siinä mielessä samaa mieltä, että siis tässähän on kyse niin kuin se on niin kuin periaatteellinen kysymys, että valtion johdolla voi olla niin kuin vaikka mitä etuja, kunhan ne perustuu niin kuin selkeästi lakiin. Ja Marin on tässä nyt siinä mielessä henkilönä varmaan vähän sijaiskärsiä, että mä voin kuvitella hyvin, että nyt mä tulen muutan tänne kesärantaan tämän perheeni kanssa ja rupean tässä pääministeröimään. Ja jos sieltä sitten emäntä sanoo, että tuolta tonne tulee sitten eväät, niin otatte sieltä perheelle. Niin et sä nyt rupea kyselemään siinä, että onko tämä käytäntö nyt tarkistettu ja miten tämä verokohtelu menee, että tässä on tätä muutakin. Mutta että mä ymmärrän sen, että siinä oli ensi ongelma oli tämä, nyt ongelma on tavallaan periaatteellinen, että mihin tämä perustuu ja just täihin, ja se kohdistuu häneen sitten henkilönä just näistä syistä, että ihmiset rakastaa tavallaan tekopyhyyden käräyttämistä. Kyllä. Joko niin kun, on se sitten todellista tai kuviteltua, mutta niin on miltä näyttää. Kyllä. Ja sitten toiseksi ehkä tämä niin kun aika niin kun totaalisen onneton viestintä, mikä sitten antoi mahdollisen sille, että joka päivä tulee uusi kysymys. Kyllä. Et sitä mä ajattelen, että jos olisi oikein osaava propagandahessu ollut hommissa, niin kyllä se olisi nyt kuivannut tämän kahdessa päivässä. Kyllä. Että tämä on mennyt ohi. Nyt katsotaan nämä kuntoon, että ollaan nyt luotettu tämmöiseen vähän niin kuin epäselvään ohjeistukseen, olemme erinomaisen pahoillamme, tässä on nämä kuitit, että tästä on otettu tämä kauppa pois sen takia, että tämä on niin kuin turvallisuuskysymys ja sen varmaan kaikki ymmärtää, ja jos on tapahtunut jotain epäselvyyksiä, niin kaikki korjata. Kyllä, joo, niin näinhän se, ja se valtioneuvoston kanslian niin kuin uskomattomat sinne sun tänne, ensin se salailu, mutta sitten tämä Lipposen mukaan vetäminen, joka osoittautui täydelliseksi virheeksi siksi, että Lipponen itse maksoi vuokraa tästä. Päivi Lipponen suuttu tästä niin kuin jutusta ja teki, siitä saatiin yksi päivä lisää mediaa vähän tämmöistä ruusujen sotaa vielä sinne, niin joo, ei siis sinällään niin kuin... No siis kauhean naurettava keissi, mutta samaan aikaan kauhean ymmärrettävä keissi, että vaikka nyt itsekin ehkä ajattelen, että kun tässä olisi nyt nämä vaalit ja tässä olisi näitä ihan oikeitakin asioita, niin sitten niin kuin, että media on kyllästetty, niin kuin kaikki mediat, ei vaan iltapäivälehdet, vaan Helsingin Sanomat ja Yleisradio on niin kuin kyllästetty nyt tällä niin kuin aamupalalla, että tästäkö te haluatte, että me äänestämme, että oliko tämä nyt ok vai eikö tämä ollut ok? Joo, mutta siis Yle ja Helsingin Sanomathan taisteli melko pitkään vastaan. Et siinä meni monta päivää ennen kuin se sitten lopulta mursi niin kuin heidänkin uutiskynnyksensä sitten lopulta ylitti. Mä en tiedä, onko Ylellä siinä muitakin uutiskynnyksiä rakennettuna sinne tässä tilanteessa, mutta ainakin tämä niin kuin asian vähäpätöisyyskynnys. Mutta siis siinä kun siinähän helposti tulee se ajatus, ja mä tiedän, kun mä oon puhunut ihmisten kanssa noin muutenkin, niin jokainen, jonka kanssa mä oon puhunut, joka siis ei seuraa politiikkaa kovin tarkasti, mutta kuitenkin vähän, niin on sitä mieltä, että voi vittu, miten ne vittu jaksaa jahdata sitä. Niin, siis tämähän se niin kun tavallisen ihmisen ajatus, että se on median vittu ajojahdata, eikä ne mitään muuta ole kuin aamupala. Ja se voi, tämän takia mä ajattelin, että se voi jopa kääntyä demareiden tai Sanna Marinin eduksi. Siis tässä on semmoinen, siis sehän on poliittisessa kohussahan on semmoinen, niin kuin, että kun on joku jahti alkaa ja se jatkuu monta päivää, ja sitten aletaan kysyä, että no johtaako tämä, pitääkö erota? Että loppuuko poliittinen ura nyt tämmöiseen, että pääministerin kaataa kaksi asiaa. Sen oma jengi, tai sitten jos sä olet ministeri niin, tai pääministeri, niin hallituskumppanin luottamuksen menetys. Nämä päätökset tehdään yksin eduskunnassa. Ja toi noin, niin sit jos ne, ja tavallaan se, että jos nämä ei ole uhattuina,
niin sua ei tavallaan uhkaa mikään muu kuin tämmöinen niin kuin maineen menetys loka, mikä sitten ehkä tarttuu. Ja ajattelin ihan samalla tavalla, että varmasti on ihmisiä, jotka niin kuin pettyy ja imago heikkenee ja näin, mutta ne, ketkä häntä niin kuin valmiiksi kannattivat tai olivat myötämielisiä, ne on paljon enemmän, kovempia kannattajia ja paljon myötämielisempiä nyt. Kyllä. Koska niin kuin he kokee tämän epäoikeudenmukaisesti, se haluaa puolustaa sitten niin kuin tämmöistä omaa niin kuin kannattamansa poliitikkoa tämmöiseltä epäoikeudenmukaisuudelta, koska se epäreiluuden kokemus on niin kuin tosi vahva. Kyllä. Mutta totta kai vastaavasti sitten toisessa päässä tämä oli nyt vielä uusi todiste tähän, että tämä bolsevikki on petollinen. Kyllä, näin on. Näin. Tässähän tapahtuu vähän semmoinen, jos elokuvissa jos ajattelet, että on pahis ja halutaan, että pahis saa palkkansa, niin silläkin on rajansa, että pahista ei saa kohdella liian hirveällä tavalla. Ihmisillä herää sympatiat jopa pahiksia kohtaan silloin, kun kohtelu on liian epäoikeudenmukaista. Ja tässä saattaa tapahtua just tämä ilmiö. Ehkä, siis okei, mä ymmärrän ton, että se joka niin kun vihas Sanna Marineen, niin se vihas tää entistä lujempaa. Mutta jos sä oot pikkusen siinä kiikun kaakun, niin tämä saattaa mennä ihan kumpaan suuntaan vaan. Ja tämähän on myös semmoista tiettyä poliittista niin kun operaatiokykyä silleen, että tunnistaa, että milloin me työnnetään, että nyt me työnnetään jotain asiaa. Ja milloin me tullaan sille rajalle, että nyt tämä vielä hyödyntää, ja jos me mennään 10 senttiä pitemmälle, niin nyt tämä kääntyy itseään vastaan. Näin on. Ja tämä oli esimerkiksi tässä, kun perussuomalaiset kävi tätä elvytyspaketin jarrutuskeskustelua. Heillä oli kova meininki päällä, että juhannukseen saakka puhutaan ja vaalien yli puhutaan, ja seuraavana yönä he lopetti sen. Ja tietämättä nyt taas mitään, mutta arvelen, että kysymys oli siitä, että kokoomuslaiset alkoi niin kuin hermostua, että tämä on pelleilyä ja te ette kunnioita sääntöjä, mitkä on heille kuitenkin tärkeitä. Ja sitten ehkä rupesi tulemaan ensimmäisiä niin kuin palautteita siitä, että mitä te pelleilette siellä. Jolloin... Okei, tässä kulkee raja. Nyt tästä klaffi. Ei mennä liian pitkälle, vaan vain siihen asti, että niin kauan kuin se palaute, että taistelkaa isänmaan puolesta, ylittää sen, että lopettakaa groteski pelleily. Joo. Ja sitten heti, kun ne vaihtaa paikkaa, niin siihen seis. Kyllä. Joo, näin se on. Joo, tässä yksi asia, mihin mä kiinnitin huomiota tässä Sanna Marinin kohussa, oli se, että somessa lähti pyörimään tämmöinen huhu hänen mahdollisesti siitä, että hän olisi käyttänyt tai maksattanut omat häänsä valtioneuvoston kanslialla tai valtioneuvostolla, kuka se nyt ikinä maksaakaan sitten. Ja tämä huhu lähti pyörimään siksi, että oli päivätty lasku 23 000 euroa sille päivälle, kun oli Sanna Marinin häät, ja silloin ei myöskään samaan aikaan ollut mitään muita tapahtumia, joten johtopäätös oli, tai mahdollinen arvaus oli, että okei, se on nyt tehnyt tämmöisenkin vielä. No, se sitten selvisi, että näin ei ole, ja tämä on esimerkiksi yksi sellainen tekijä, joka sai, se varmasti oli Sanna Marinille hyödyllinen asia, koska siitä syntyy se vaikutelma, että ne yrittää tuommoisenkin vielä kaivaa niin, sitä vastaan. Ihmisen elämän paras päivä ja aivan. Sekin vedetään tänne. Mutta sitten toisaalta mä oon ajatellut se vielä näin, että kun se epäoikeudenmukaisuuden kokemus Sanna Marinia kohtaan syntyy yhtäältä tästä, että häntä jahdataan asiasta, joka on kohtuullisen mitätön, mutta sitten toinen, että hän on myöskin ollut kykenemätön itse tavallaan vaikuttamaan siihen kovinkaan merkittävästi siihen asiaan. Eli hän joutuu, just niin kuin sanoit, sijaiskärsijäksi jonkun toisen virheestä. Mutta toisaalta poliitikko on hirveän usein paistattelemassa kunniaa asioista, joihin hänellä ei ole mitään osaa eikä arpaa varsinaisesti. Menestyksellä on monta isää ja äitiä, mutta epäonnistuminen on aina orpo. Joo, kyllä. Tämä on tietenkin näin. Joo, että se kulkee sen takia molempiin suuntiin. Esa Suominen, kiitoksia tästä. Tämä oli hauska juttelu. Meillä meni tunti tähän näin. Kiitoksia itsellesi. Tämä oli oikein mukavaa. Ja toivottavasti tästä on iloa myöskin kuuntelijoille. Ja kiitos kutsusta.